No niin, moi tästä se vaan oli vahingossa mä poistit niin, että tää on nyt kakkososa GTAsta. Smoke every day. Joku kiinalainen. Minä viehen, kattokaa tuolla kaukana. No ei enää paljon. Otetaan paussata. Että hitsin jutu, ei hitsin tämä lataussysteemä. Vasta on vähän. Hei. Crack. Crack. Smoke every day. Crack. Smoke every day. Crack. Elä tiedä. Crack. Crack. Ai vitsi! Nyt kuitenkin sivuvaikutuksen. Tää uudestaan. Ai vitsi! Älä purista mua! Sivuvaikutuksen. Miksi sä naurat jonkun tyttö? Meidän testipoika tykkää aina kaikista. Kato, näytä naamasi. Ja laita jalkasi. Nyt mä puren sitä. Se ei auta. Smoke every day, smoke every day. No, eikä tästä tule 3 jaksoa. Moikka! Minä lähden suruttua.